No, jotain hyvä. Keksi. No Vesa, keksi sä jotain. Heitä jotain herjaa. Heitä jotain, niin typerä. Kato, kun se ei laitetaan niinku tekemällä tekee, se ei pitää olla sisältää. Tiedätkö muuten yksi juttu, mitä sanotaan auto, mikä on täynnä alokkaita? Sitä sanotaan mopoautoksi. Joo. Eikö se ole aika hyvä? Niin, se on mopo. Juu, kyllä. Se on mopo. No, lata hei, mikä jonttu sä oot niin kiinni, se kato, ei mulla löydy ideoita enää. Ei tarvitse polkupyörä. Marille, miksi riisut jumpperiin? Kato, tanssivien Taija ja Juttaa. Tää on Taija ja sitten tää on Jutta. Niin kuin Juuset ja... Kuka ei huoli vittuun pitää, kato, spöijä vähän. Itse petos. Spöijä. Drive handed. All right, yes, you. Vittu, ainoa ystävä on kaljapullo perillä. Teuvo. Ja sitä paitsi on hyvä huumori, itse ironia, se on aina hieno juttu. Muistaa vaan, että kammat aina silloin tällöin tukkoset, joku sitä kampaat tukkoset ja sitten tipuu silmille. No miten kaljukampaa tukakoit sillä ole perkeestä? Kumpikin on kampataskussa. No jaa, voihan se tuosta vähän niin kuin malliksi vähän. Mitäs Vesa? Ja. No joko se nyt loppuu. Miten pitkä se sun videosuuti on? Pitkään. Pitkä hetki, no otapa, se on Karevalla yksi on tyhjää. Ei kun. Eikä Hetken pienen vuoteen tätä elämää. Oli, miten se oli tää tyhjä huonees vierelläin. Ja. Se meni, miten se nyt meni tää? Nyt vähän latupartio. Ei kato, ei aina latupartiota. Kasevaa. Tyhjä huonees. Ja Tuli aikamerkki, lyysmerkki. Kello 2 yöllä. Torstaita vissiin. Me ollaan 9 vuosi. Miten pitkä sä... No. tätä mä esittelen. No. Hyvä peittää pärssänsä, kato se kehtaa. Kyllä. No Sravi, hei. Muistatko se, kato, Kyttyrä meille ahersi pihviä perunaan tietenkin. Nyt mä muistan yhden, kato. Viisati vertasi valitsin Lovisen koppiautopa tietenkin. Sillä sitten köröttelin suuntaan tiedään mihinkä päin. No aamulla siitä sitten heräsin, no kellon altapa tietenkin. Aamulla sanoi äijä mulle näin, no nyt sinä mennä torille päin. Mut sitä ennen kumminkin Liekkerä mukaan häiteli. Sanoi, matkutha tälläkin nyt vaihteeksi. No, torilla ollut ei nääkeriäkään. Mietin, että mites helvetti tässä nyt näin. No, siinä hetkisen mietittyä Pänikselle päin siitä suuntaaliin. No, siellä kaverit mua ootteli, hyvät huomenet voivotteli. Osalla oli kamppeet savessa, nenällään lie saveikkoja he etsineet. No, mäyrä siinä otettiin jos toinenkin. Tunti meni, mut viisasti versasi kumminkin sitten iltasella valitsin. Mä Pernonen päin suuntailin. Mut sitä ennen kumminkin Rollelle me Koskenkylän me pysähdyttiin. No Rollelappi me putsottiin. No Kyttyrä meille ahersi pehveiperunaan tietenkin. Mäyrä siinä otettiin ollut jos toinenkin, kaikessa ystävyydessä tietenkin. No siitä sitten illasella mietittyäin Pernonen päin siitä suuntailin. Ovikello sillä sitten soittelin. Äijä mulle oven availi. Minä sanoin, että mitäs helvetti tässä nyt näin. Siinä sitten hetkisen mietittyäin. No sehän oli minä itse tietenkin. On siinä. Mites tää vielä ystävämme Hilpeä Reijosen taisto? Mites tää meni? On ystävämme Hilpeä Reijosen taisto ja touhuna hänellä on oluen maisto. Myös langita sai hän broilerin raakaan, mitä elämässä kokehan saikaan.
Myös Tovi ja Hoade on kauneja taistoja, ja kaikki omaavat juopon vaiston. On heillä kolmisen kovin kliffua, vaikka ei hakita oikein heti hiffoa. Sammuta se helvetin kone tuttu. Ei mulla niitä nyt.